Show ja Olavi Granström Show on Olavi Granström Show. Tää on ihan jotain muu. Kyllä, pitää paikkansa nimenomaan. Siis Olli meinaa, että kun on kysymys hänen uusista työtovereista tai tyttöystävistä, niin myös se viimeinen valinta on oltava Ollilla, eiks niin? Ehdottomasti, kun on kysymys näin tärkeistä asioista. Mä olisin pikeltä taikka Pirkolta voinut jonkun vonkaleninkin, taikka tyköistuvat hiihtohousut hakee lainaa. No niin. Jos ajattas Ylöjärven kirjaston kautta, niin mä pistän Pirkolle tekstiviestiä heti. Voit hakee kotoa jonkun kirjavan villapusakan ja vaikka ne lattapohjapuutsit mulle lainaa. Ei kun antaa nyt olla vaan, ja rouva Heikkilä istuu ihan rauhassa penkillä ja pitää kahvasta kiinni, niin saatte kyydin kotiovelle asti, kun eihän tästä ole kuin 400 kilometriä sinne Rääkynkylään, jos sitäkään. Ja mä voin Ihanen matkat Oyn puolesta pakata kapsakin matkalukemiseksi tarkoitetut lehdet. Tässä on seiskat ja nykypostit ja nyrkikyllikit kassissa, että haluatteko te nämä kaikki? Joo, ja minä vaikka niitä kikkelineksi. Tää on hyvä tää letkulukemis. Alan parhaat hivakaheijaamiset samoissa kansissa. Koe kunnon kynnettömän nykäsyt, niin kuin ne tosimiesten kanssa tehdään. Kato. Näytäs vähän. Siis se hei, sen mä ajattelin antaa Hiltusen Höplälle tai Repelle, kun seuraavan kerran nähdään. Siis mikä ihmeen reissu tää mahtaa nyt olla? Mihin te olette meitä viemässä? Tässä on linja-autolastillinen nuoria ja ei enää ehkä niin nuoria naisia. Mun ja Olli matkaseurana ja kaikkea verhoaa suuri salaperäisyys, siis lähes kaikkea, koska osa noista tytöistä on suurin piirtein alasti. Eli samalla kun toivotetaan kaikki Radiomafian Koeläinpuisto-ohjelman kuuntelijat tervetulleeksi kuuntelemaan tämänkertaista lähetystä, pyydetään Ollilta tai Tarjalta tai kuka tästä kaikesta viime kädessä on vastuussa pientä selvennystä, että mistä helvetistä se on kysymys. Siis kaikki aikanaan. Niin kuin Ihanen matkat Oyn uusi tunnuslause tai slogani kuuluu. Kaikki aikanaan. Kyllä, nämä tytöt on pääosin kotoisin Kaakkois-Aasiasta pienestä saarivaltiostaan nimeltään Kutumhar. Ja tänne Suomeen heidät on houkutellut tämä Ollin tai oikeammin kai isännöitsijäyhdistyksen työpaikka-ilmoitus paikallisessa kontaktilehdessä. Eli se selittää tämän yökerhotanssia taustan, joka lähes tulkoon jokaiselta tytöltä löytyy. Niinpä niin. Silmäillessäni syvemmälle kutu onkaluun tunsin, kuinka leiderflöittini kangistui ja synnin siima suorana syvennyin testaamaan pörröistä pesää kuin kiima, petteri tai turpa ruisku. Kellit kipinöiden heruttelin humppatukan listerin lokerosta kostean kelin voiteet, jonka jälkeen toimitimme niin sanotun vatsanahkan venyttämisen ja vierihoidon vielä lukemattomia kertoja. Huilasin hemputusvärkki hellänä mahlakainalon kupeessa, mutta jo pian pääsimme Patongin kanssa mukaan taas entistä kiihkeämpiin kaksin taisteluihin. Kirjoita ja kerro, kuinka Koeläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun ystäviesi elämään osoitteella Radiomafia, Koeläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Seikkailujanne seuratessa onnistuvat kunnon orgiatkin huomattavasti hilpeämmin. Ja jopa kaiken omin silmin nähnyt heterojuntti tietää tulleensa tyydytetyksi, vaikka mammalla olisi haarukka hillossa, eli hullut päivät ja verenluovutus. Ja sinä näkee kaiken, kun haluat hyvä. Näin, nimtupai. Eli kuten lentokenttävirkailijana pitkän päivätyön Kutumharin hikain lentoasemalla tehnyt nykyisin suomalaistunut Sumatra Vokki kertoi, tytöt ovat enemmän kuin innoissaan päästään eksoottiseen Suomeen. Näin, sinä voit kosketa, ei maksa mitään. Näin, sun pussolei. Teemme on Olli, vai oleko Olli? Olli, minä vai? En ole Olli, herran tähdessä. Näin, oliko se Jari, se Jalu? Siis lohvan suuntaan, en onneksi ole. Olli, hei, wait, Olli is this big guy. Very big guy. The one who was helping you to choose the right kind of girls, Mr. Granström. Mitä asiaa? Siis Olli, tuu tänne näin. Siis Sumatralle on jäänyt vielä vähän epäselväksi, että kuka tätä tyttöbisnestä pyörittää siis, tai tarjoaa näitä töitä? No se on isännöitsijäyhdistys yhdessä OK-palvelu Koyn kanssa. Ja
Vaatimuksena on upean ulkonäön lisäksi tietynlainen asenne asiakaspalveluun, koska tää on nimenomaan palveluala, you know. Oh, Jesus. Haluan palvella sinulle hyvin, ja ole ahkera, ja kun sä ole väsynyt, näin, hieroa sun heppi hyvin. Dan, super sei. Oliks Olli? Kyllä mä olen Olli, mä olen Oliver. Ja tää on hei laillista toimintaa kaikilta osin ihan oikein. Joo, ja Hirkko jos kuka kyllä tietää, että mikä on laillista ja mikä laitonta, kun kokemusta takuulla löytyy. Siis mikä se nimi oli? Kolvi Joki vai? Kolvin Oja. Kolvin Oja. Herkko K. Kolvin Oja, ja mä toimin suoraan konsuli Vihervaaran alaisuudessa. Just, no se selittää jo. Jos jotain epäselvää löytyy, niin konsuli Vihervaara vastaa viimeistään tiedotustilaisuudessa kaikkiin mahdollisiin ja mahdottomiin kysymyksiin. Heti tiistaina 6. päivä kello 13 alkaen Continental-baarin Kulta-kabinetissa, että tervetuloa tilaisuuteen. No kiitos. Mutta tässä on siis kyseessä valtiovallan, eli Suomen valtion ylläpitämä työllistämisprojekti vai? Ei, kuka sellaista on väittänyt? No näin mä äsken ymmärsin. Siis jos puhutaan valtiovallasta, pitää heti erottaa toisistaan valtio ja valta. Että valtio voi olla pieni paratiisisaari turkoosin väristen korallimerten välissä jossain tuolla noin, ja valta puolestaan niillä, joille se kuuluu, mutta tästä konsuli Vihervaara varmasti kommentoi mieluummin itse, että mä en hänen tekemisiään lähde analysoimaan miltään osin. No niin, siis Heka tai Herkko toimii tässä vaan niin kuin välityselimenä. Kyllä. Siis elimenä tosiaan, niin kuin viime yö osoitti. No niin, vieläkö sulla on niitä selkäkipuja? Siis me lähdettiin tyttöjen kanssa 2:30 omaa huoneeseen, kun ei tuntunut tulevan mistään mitään. Vai sait sä jostain sitä salvaa? Mitä salvaa? No sitä suurennussalvaa tai kirahdinkaulan balsamia sun sytkyttimeen. Voi hitsi pimpeli, kun joku ottais mut kerran. Niin kuin ihan tosissaan, huokaili hauskan miehen maineestaan huolestunut ilmaviulun Suomen mestari ja Radiomafian työllistämisohjelman toteutuksesta vastaava Pauli. Arvaa mitä? Mä pystyn nuolasemaan kielellä mun omaa otsaa, riemuitsi rajun rockmenneisyytensä muilta hyvin salannut Tero. Pojat, mä olisin kanavan tilanteesta vähintäänkin huolissani, mikäli ei josta joukkoineen jaksaisi yllättää iloisesti viikosta toiseen koeläinpuisto-ohjelmallaan. Siinä on sitä menemisen meininkiä, mietti vuosilomaltaan vielä entistäkin väsyneempänä töihin palannut kanavapäällikkö Jackie. Radiomafian ykköstykki ystävineen äänessä aina lauantai-iltaisin kello 20, reikä. Ja koe-eläinpuiston komeat uusinnat sunnuntaisin ilta 10:00, vain valveltuneille. Näin, mikä taito olla sun erikoisuus? Special program on hyvä konekirjoitus ja siivottaminen. Pieni sopo syntyy helposti. Tuit sait, näin, vang. Vidu. Ja jokaiselle on oma tehtävä. Kyllä. Pitää laittaa söpön vaatet päälle. Ei liika vähän, eikä liika paljon, että on sopiva. Should I? Näin, nyang. No niin, aivan. Ja. Eli lyhyen kusitauon aikana Sumatra Vokki ehti jo kuvailla oletettuja työtehtäviä täällä Suomessa. Konsulitoimistojen kuljetusvastaava Herkko Kolvinnoja, vastaako tämä todellisuutta? Eli onko odotettavissa konekirjoitustöitä ja pientä siivoamista ja sopan keittämistä, tsuit sait vai jotain muuta? No, kaikki riippuu kaikesta. Ei kahta ihmistä voi syyttää, jos heillä synkkaa. Siis mä puhun nyt puhtaasti pelkästään työpaikkaromansseista, joihin näistäkin tytöistä tai naispuolista työntekijöistä moni varmaan ihan mielellään antautuu. Niin, en tiedä. Tai näin mä kuvittelisin. Mut ihan kuule köstä. Niin. Ystävällisesti pyytäisin sua tiistain tilaisuuteen kello 13 alkaen Continental-baarin Kultakabinetissa. Joo, näinhän me kai sovittiin. Niin konsuli Vihervaara vastaa varmasti mielellään mitä ihmeellisimpiin kysymyksiin. Joo, no kyllä mä sinnekin on tulos. Niin, että jos jätettäisiin tämä sanailu siihen tiistain tilaisuuteen. Ahaa. Mä ihan mielelläni puhun sun kanssa vaikka futiksesta tai työttömyysluvuista tai Suomirokin uudesta noususta, ihan miten vaan. Mutta ei näistä asioista. Niin, mutta näistä operaatioista olisi parempi keskustella suorassa vuorovaikutuksessa konsuli Vihervaaran kanssa vai mitä? No joo. Perhana, kun mulla on kusi ihan sinistä sen syyläseerumin takia, mitä ne
Malanharin sotilas sairaalassa laittoi lerpan varteen tai ihan tuohon tatin varteen. Isolla pitkällä piikillä pistivät, että aluksi se turpos niin kuin mukavasti, mutta nyt on mulkku vaan vetäytynyt enemmän ja enemmän kasaan, niin kuin joku napelo, vittu. Ja sitä paitsi Sumatralla on bussikorttia, jopa panssaroitua miehistön kuljetusvaunua varten se lisenssi. No niin. Näin, ei ne pum pum sota poika, tai se tytö kun käy mukana armeijan hommassa, käsissä vaan kivari. Ja bum bum. Bum bum. Siis Suomessa vai siellä sun kotimaassa? Kotimaa Kutumhan. No niin. Aina sota vaan on sissin kanssa. Näin, generaali Diang. Mitä ampu, tulitta, kaikki vaan tappo. Bum bum. Joo, siis se on kauheeta, kun maassa jatkuu jo 60 vuotta sisällissota. Et siinä oli vaan välissä toinen maailmansota ja sit taas jatkettiin. Omi voimi, joo. Joo, mut hei, kerro kuule nyt jostalle Baba San Sundqvistille niin jostain valoisammasta aiheesta. Vaikka niistä liikennevaloista Kurandan keskustassa. Kun, siis pääkaupungin kahden vilkkaimman kadun, Kutsanangan ja Sunrise Boulevardin risteykseen saatiin nyt tänä syksynä ensimmäiset liikennevalot. Näin, tsepudang doi hang, dokka dokka, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, sheng sui, light show you know. Light show. Joo, ja liikenneruuhkat vaan paheni, kun riisivankkurit ja riksakuskit pysähtyy ihmettelemään liikennevaloja ja odottamaan, kun ne vaihtuis. Ja aina kun ne vaihtuu, ihmiset taputtaa käsiään ja jäävät odottamaan taas uutta valoshowta. Ja tämä Heilin Lee on 23-vuotias kassanhoitaja ja mannekiinin pienestä Wuchaon kalastajakylästä Kutumharin koulissa rallikoulta. Ja hillityn naisellinen neito kertoo arvostavansa miehessä aloitekykyä, lapsirakkautta, koska hänellä on 6 lasta, sekä suurta asuntoa mielellään Malon puiden varjossa, kunhan talossa on savitiilestä tehdyt seinät ja peltikatto. Olla hei! Sulla on perseessä reikä! Siis se housujen sisäpuolelle, pakaroitten välissä! Ois mulla pirkko, se pitää mun lippa tai tyttöt sille, kun joku tekis puhtaaseen päähän permanentin, niin se ois nätin näkönä. Vaikka Veikon kanssa meni taas sukset ristiin. Sen säilyketestaa tuotantojohtajan, joka mullekin toi Tunisiasta tän Tsärmälän mekon. Tämmösen väliän vekkihameen, missä on kyömuraa ja koukeroa koristiina. Kultapunos lankalla punottuna. Pelkkä kolttu painaa persvarkia niin lyhyet. Tässä penkillä on paha istua. Ai se on Pirkko saanut taas töitä tehtaasta. No juu, kun puolta pienemmällä palkalla lupas puolta pitempää päivää tehdä. On se joo. No, se on siellä tehtaalla nykyisin 4:00-10:00. Ensin tuotantolinjalla sulkijalaitteen käyttäjänä ja sitten jonkun tunnin keittiöllä kylmätkö hommissa. Joo. Ja iltapäivällä taas takas tuotantolinjalla etikettiliimauslaitteella ennen kuin iltasella alkaa sitten taas tuoreen kalan tai sen anjoviksen palottelu. Kun se ei kokonaisena mennä millään mahtuu niin pieneen purkkiin. No kun se mulle toi tullessaan kato 2 purkkiä Pohjanmeren lusikkasilliä tillikastikkeessa ja 2 purkkia sit sitä Atlantin anjovista. Kun pienestä palkasta piti äiskälle joku ylläri sentään ostaa, niin se oli puoleen hintaa tehtaan myymälästä sitä saanut sitä vanhaa satsia. Et en mä niitä syödä voi, kun mä olen kato kalalle allerginen. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huushollipiispaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto,
postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. En tiedä, mikä kusettaa, kun just Setsuanista tsekattiin koko konsulaatin henkilökunnan hivit ynnä muut mahdolliset SP-taudit sekä virtsa-arvot. Ja mitään häikkää ei ollut ainakaan mulla. Tosin mä konsuli Vihervaaran jälkeen jynksin tämän saksalaisen juttavon Wienermüllerin kanssa, että siinä on olemassa tietty riski. Siis mua on kanssa paukuttanut se lentokoneessa tarjoutu T-linssisoppa. Tiedätkö, vaatteetkin haisee ihan pierulle, vaikka suitsukeita poltetaankin tuolla bussissa. Oliko muuten KVn tai tämän konsuli Vihervaaran kanssa jo puhetta siitä esittelytilaisuudesta? Että me Ollin tai isännöitsijä Granströmin kanssa, niin voitaisiin pientä korvausta vastaan, niin vetää se show siellä laivalla. Siis jos Georg Kotsila lähettää kruisailemaan. No, se jäi vielä vähän auki. Tämä olisi tietysti hyvä tietää ennen tiistaita. Joo, ilman muuta. Tai oikeastaan jo ennen kuin ollaan pakolaiskeskuksen pihassa, koska se herättää vaan hämmennystä henkilökunnassa ja muissa maahanmuuttajissa, jos me heti huomenna haetaan tytöt taas tien päälle tai railakkaalle risteilylle ilman mitään ennakkovaroitusta. Ainakin Auerneva oli sitä mieltä, että risteily yes, eduskuntavierailu no, siis kuulemma ehdottomasti no. Että eiköhän me huomenna illalla tähän aikaan keikuta ihan tolkuttomassa kännissä keskellä Itämertä, että vai mihin vittuun se ots on meidät viemässä? Ja se oli Kuivajärven keskisisun kaima. Mun kaima? Kauhean komea ja iso tuli. Tai siis iso nenä sillä oli keskellä. No niin. Oikein kyömy ja kamalan pitkä peli. No niin. Oliko se tän Piken tai Pirkon isä vai? Ja Kesti vai? Niin. Ei kun se oli Marulahden Margatan mies. Kun mä menin kato Heikkilän isännän kanssa heinälatoon. Tai ei se silloin vielä mikään isäntä ollut. Niin. Mikä liian renttu ja raipuli poika. Mut piru, et se pani hyvin. Mäkin silloin samana kesänä kuleksin kylillä ja maleksin mettässä. Ja oikein niinku etsimällä etin sitä satikutin antajaa ja siemenen kantajaa. Et ois niinku miehellään päässyt. Se oli siihen maailman aikaa varmaan semmoista. Pisti mut Mosanterin kartanosta maantielle, kun ei enää leipä riittänyt kuin itselleen isolle herralle, patruna Mosanterille. Kuusi söi kuin viimeistä päivää, veripalttua vaan ja vehnäleipää ja kaurakakkua ja no niin, ruissämpylää ja ohrasta pantua olutta päälle, tai sitä kaljaa niin kuin silloin sanottiin. Kun ei se mitään ölkkenpökeliä silloin vielä ollut. Ja kansikuva tyttö numero 2 on nimeltään Shuidai, 19-vuotias kolmen lapsen äiti Duimar Daosta. Ja hänen mielestään jo pelkkä Suomeen tulo oli juhlavan syvällinen hetki, joita hän toivoisi enemmänkin omassa elämässään. Ja kukapa meistä ei toivoisi. Alosen Antsa tässä helolta ja halloo. Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sais pilkkimällä kerraakin kalaan. Kun siellä Pyykeniemes aukas on radion, niin jo vittu hiljenöö se hiihtostadion. Kun elokkapuista porukat rupijaa rappaamaan ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siellä miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalares heilumasko perää fukama. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan, tykätään. Sen tahisko Anun persi se paruun lykätään. Mä pulmun rouvalle tein pikkaset blörröt mukin pohjalle. Tässä on tikku viinaa, tämän verran ja giniä, tämän verran ja loppuosa laila ja likööri, mikä on tehty käärmeen myrkystä, mut maistuu aivan ihana ole. Ja
Hanalle vai? Kenen Hanalle? Eikö ihanalle mä sanon? Siltä pitäntä mun tyttären avomieheltä tai entiseltä avomieheltä, herra X:ltä. Sai jo yhden sortin lämmön lääkintää. Mitä sä? Kun se pulloa kusi ja mulle koitti, sit sitä ei luottaa, mut joikin itse. Kännissä kävi huusissa ja takas tullessa unohti, että mitä siinä pullossa oli. Mut kyllä se sen kokonaan kippasi ennen kuin mä kerroin, mitä siinä oli. Se yritti Vekarajärven Veikko taitaa veksi yhden kerran lentää, kun lintu sieltä navetan katolta siivet levällään se takiliepet ja lent kanssa suoraan paskakasaa, mihin se kuuluukin. Do you know this thing called Kama Sutra? People can do it together, you know. Yes, nice and always very nice to be among very good friends like gentlemen, you know. Because we as women from a quite poor country prefer gentlemen, especially rich gentlemen, which is very important, you know. Eli kuten Sumatra Vokki, tämän tyttöpalvelun, tai oikeammin paremminkin työntekijöiden vuokrauspalvelun emäntä, eräänlainen äitihahmo sanoi, tietty vakavaraisuus on aina hyve. Oli sitten kyseessä yksityinen tai kunnallinen sektori. And sometimes a man, this guy, you know, he could have a very long and big thing between his legs. Yes, yes. Se, mikä mun kotimaassa sanotaan hong, tai penis hong, niin se voi olla kamalan iso. Et ihan pelkä, mitä voi tapahtua, et ei tarvitse. It doesn't have to be so big, you know. Eli pienempikin yritys riittää vallan mainiosti. Vai onks tää jo neljäs kerta? Kolmas kyseessä kyllä. Koko ajan vaan kyseessä. Olli valitti äsken, että sillä jo kirvelee siis aika ilkeästi. No mulle ei kirvele vaan lähinnä niinku kutittaa. No niin, se on lohduttavaa. Sit kusettaa koko ajan. Ootko sä muuten sukua Ingvar Sundman? Meidän tiedustelu- ja tutkapalvelun pamalla. Ei kun mä oon Sundqvist. Joo, joo. No tää Sundman tai Sundis joka tapauksessa, niin toimii samalla tiedotus- ja valistusosaston varapäällikkönä ja vastuualueena on vaatimattomasti koko Kaukoitä. Että siinä on yhdelle Sundmanille aika iso sarka kynnettävä. Kyllä, kyllä. No, meillä on konsulaatissa tasan kaksi kaveria, Hammarin ja Hilti, sama homma hoitamassa. Että ei siinäkään määrä korvaa laatua, mutta niihin verrattuna Sundman on aika peto, kun ollaan tositoimissa undercover ja sen lisäksi se osaa vielä ruotsia. Siis tämä teksti tai esittely, niin se on vaan niin pitkä, että en mä välttämättä pysty samalla tulkkaan tai tekemään haastatteluja tyttöjen kanssa. Joo. Ja Olli sanoi, että olisi tarkoitus kuvata vielä jotain videolle vai? Niin, sitten myöhemmin esimerkiksi myöhemmin, yöllä, joo. Koska mä en tunne sen tarkemmin pakolaiskeskuksen väliaikaismajoituksen järjestyssääntöä, että mihin aikaan on hiljaisuus ja saako siellä edes kuvata. Mut niin joo. Tarkoitus oli, että pikkasen paljasta pintaa vilahtaisi videolla, koska ei nää jäyhät suomalaisisännät ja tehtaan johtajat muuten lämpenee. Tai lämpenee, mutta kyllä ihan eri asioista kuin tarkoitus. Tämmöinen firma tai yhtiö kuin Pesex Pesula-palvelut toiminimi Jarkko Hytöniemi on tarjoutunut palkkaamaan 2-3 pimoa, mutta ei yli 20. Et niille mä mielelläni esittelisin elävää kuvaa, sanotaan 5-45-vuotiaista upeasta donnista, koska nämähän on kaikki prima tavaraa, niin kuin Paprus lukee. Siis aivan helvetisti epäilyttää tällainen touhu, ja vielä Yleisradion bussilla kuskataan tyttöjä ympäri Suomea. Tästä voi olla vielä vakavat seuraukset. Ja vitut, mä just kilautin keisarille, ja Harma sanoi, että mitään estettä ohjelman tekoon varatun ajoneuvon lainaamiselle ei ole, mikäli matka on perusteltavissa tarpeelliseksi. Lähelläkään kuljetuspuolen päällikölle, ja säkin oli just ollut tää kyseisen hulkkosen huvilalla grillaamassa rapuja. Tai niin se ainakin väitti. Voi jumala. Mut oli kyllä sen verran maistis. Valla hyvin saattoi olla saunakiukkaan tavallista makkaraa. Mut homma on ihan hoidossa. Et eiköhän Jossi oteta oluet ja niiden päälle näkäräisen. Ei oteta. Tässä on vielä 2 litran leka tätä lailaa likööriä.
Joo, ja B-rapun keikkupeppu. Tää tolpan titi, niin se oli Markitille kertonut, että sä käyt sitä höyläämässä siellä harva se ilta. No pakko, mulla on kuin ei talkkarimara ellätä tai kykene, kun silloin sitä keikkaa nykyisin. Kun se meinaa ensi kesänä osallistua Senian kanssa Seinäjoen tangomarkkinoon siihen duettosarjaan, eli Tango Kaunotarja Kulkuri 2002 kisa. Joo, ja tolpan titin ulko-ovi on turvannut niin, ettei se mene kiinni, kun sitä se kosteus teettää, kun syksy saa, mut minä en. No siitä kuule, Markit oli kyllä eri mieltä. Mitä se sanoo? Siis mitäpä se mulle kuuluu? Tässä on muuten, tässä on sulle ensi viikon ruokalista tai menu, minkä Markit käski toimittaa sulle, kun sä et ole kuulemma toimistolla ollut yli 3 viikkoa. Vaan painanut tukka putkella ympäri Eurooppaa ja Aasiaa, että maanantaina näyttäisi olevan nakkisoppaa ja tiistaina herne makaroni porkkana laatikkoa ja keskiviikkona ketsuppi kiisseliä ja leivän muru muhennosta. Nam, se on viimeksi väsännyt mulle ruokaa muistaakseni maaliskuussa, kun jäät rupesi sulamaan meidän suhteeseen, kun mä vahingossa vein joku vesiheinän kukkakiput kotiin, vaikka ostin sen kylläkin tolpan titille tai sille Tiina Tipuselle. Ei ku, mulla on mukana mun oma flettileike. No niin, koko kassille vissiin. Nää nuoruutta niin ihanimmat muistot. Kyllä, kyllä. Tässäkin ollaan Aulangolla. Mä ja yksi Metsälahden maailma. Se on varmaan 50-luvulta toi kuva, joo. Joo, ja tossa on kylväjä lehdestä leikattu mun kuva, kun mä maitokärryn kanssa kaatusin ja loukkasin lapaluja. Tästä piti teipata toinen tissi niin kuin tukemaan sitä lasta. Just, joo. Ja tossa ollaan pikeitä, kun Pirkonkaan just tämän Veikon vanhimman pojan Valtterin tai Valtsun keikalla, kun Kyyjärven keilahallin avajaisissa kato soittivat pojat. Kun niillä on orkesteri tai yhtymä, tää Heavy Erotic. Aika rajun näköistä ryhmää. Oikein jytää bändi. Tos Veikonkaan vähän tanssitaan, kun Valtteri vetää sooloa. Tää juttu oli, kato, Kyyjärven viestilöhössä, mut ne ei tota kuvaa kummiskaan julkaisee. No ei tietenkään. Onko se Pirkko tässä vai? Joo, siinä on meidän pulu tai pilluhaukka, niin kuin se rumpallis Rape sanoo. Ai lehti se Rape vai? Kiehkeästi vaaleanpunaisilla ikenillään hymyilevä Von Xiang toimii kotikylänsä Sebun synnytyssairaalan kätilönä sekä karjatilan keittiöpiikana. Von sanoo eniten kaipaavansa syyskävelyä suomalaisen miehen kanssa. Tai sitten voisimme linnoittautua hotellihuoneeseen. Ja lämpötilat on yli tai vähän alla 25. Et on hyvin kuumat ilmat. Aina mun kotimassa. Hot summer and hot winter and so you know. Yes. On ilma aina kosteutta hirve paljon. Näin Chi Kai Sheng Yang, et on aina kesä, mikä mä kaipan eniten. Niin, kun täällä Suomessa on aina syksy tai sateinen sää ympäri vuoden, tai sitten vitun kylmä. Do you suffer from the cold? Is it hard for you in the winter time in Finland? Hard? You mean Finnish men? Very hard here below the belt. Not big, but quite nice, you know. In my country, mun kotimassa pieni vanihan nakki, mikä on miehi. Eli Sumatran mielestä Suomessa on kovaa, mutta kuitenkin kivaa. Ja tää on nyt ollut tätä pelkkää tyhjennystä koko illan oikeastaan jo eilisestä lähtien, kun mä oon mun laskujen mukaan kussu yli 20 litraa. Mä kanssa kyykin tuo puskissa, kun se on linkun takan linjurin vessa taas tukossa. Mut siellä asui aikanaan Askolanmäellä yksi Kolviojan Kerttu, ja Kertul oli kaksi poikaa, Kimmo ja Roope. No, se oli mun mumma, ja Roope puolestaan mun isäukko, Roope Kolvinoja, maansiirtourakoitsija. Ja Kerttu asui silloin siellä navetassa, kun se oli sitä pulaa aikaa, ja siellä oli lämmin, kun lehmänlanta lämmitti, kun sitä kato poltettiin, kun puuta kamenassa. Tai sitten vaan vetelönä annettiin höyrytä, jos ei riittävän kuivaa ollut, että sen sai sytytettyä. Että sitä sanottiinkin kakka-akaksi tää Kerttu, kun se haisi paskalle, kun se Osulassa kävi onnen kuponkeja ostamassa ja samalla sai jonkun murun kahvia tai korviketta, kun sillä oli Rytäkön Raimolla hyvää syrää.
Meidän kyläkaupialla, kenen poika sitten poltti sen koko kaupan. Tää Rytäkyn Rekku, taikka Reijo, se oli se Raimon poika. Ja ihan pilalla pienestä pitäen. Tuo oli parempi sille itsellekin, että se räjähti se Lahti-Heinolla moottoritien räjäytystöiden yhteydessä se Rytäkyn Rekku. Vaikka se siellä kertuu luona kävi kyllä kylässä. Tuommoinen sun näköinen nokka sillä oli ja samanlaiset ohkaset haivennet hatuun alla. Älä nyt, kun mua on välillä verrattu tähän John Lennoniin, että meissä olisi niinku samaa näköä. Ne esimerkiksi Seth Suomessa sanoo mua Beatlesiksi. Vaikka tukka voisi olla kyllä pidempi ja paksumpi. Ei Makkosen Paolo mitään sitä vastaa, että ajetaan suoraan sinne päälliköiden piilopirtille tilustunturille. No sit, ei mitään. No, siis kun niiltä oli kuulemma evätty sisäänpääsy skimparavitolaan, kun Teru oli oksentanut heti tullessa tuulikaappiin. Ja sit riepotellut sitä täytettyä poroa pitkin pihoja. Täytettyä poroa. Joo, ja lopuksi luultavasti, no... En mä viiti tai kehtais kertoo. Kyllähän te Teron tiedät. Kyllä, aika malto mies. Mutta sanoiko se Pauli mitään siitä juomapuolesta, että mitä pitäisi tuoda? No ei, mutta heti ne ryhty tekemään listaa. Ja mä lupasin kohta kilauttaa uudestaan niille. Niin voidaan sitten jonkun huoltoaseman kautta koukata. Kun lähinnä limppaa ja pimppaa ne oli vailla. No, eipä tietysti. Ja sit sipsiä ja siideriä. Ja Paulille viimeisin hifilehti ja hiloviivaläpyskä. Me kiitämme kaikkia kuuntelijoita seurasta ja toivotamme oikein mukavaa illan jatkoa ja me tapaamme taas ensi viikolla, eikö niin? Nyt näkemiin, kuulemiin ja moi moi! Näin, moi moi! Moi moi! Tiedätkö sä, mikä se on mun kotimaassa? Siis mikä? Se, kun sä sanot moi moi, niin? Se on tema, mikä on mun bikinin housussa. Jaa. Se just sama kuin pimpi. No niin, aina sitä oppii uutta ja helvetin tärkeää tietoa tai kielitaitoa.